konkreettisia tuloksia, mitä tästä ollaan saatu, niin on varmasti se, että nämä valmennettavat on löytänyt sille työuralle sen uuden suunnan, eli se on se paras konkretia meille totta kai. Ja meidän yksi arvoista on myös vastuullisuus, eli haluttaa huolehtia meidän työntekijöistä. Ja sitten jos on ollut tämmöinen muutostilanne vaikka yrityksissä, että meillä ei ole löytynyt sitä työuran jatkoa, niin henkilö on kuitenkin sit löytänyt sen uuden koulutuksen tai työuran jostain muualta, niin se on meille tietysti iso asia ja tärkeä asia. Ja totta kai myöskin sitten on vaikuttanut kustannuksia, että ei ole tullut vaikka tämmöisiä työkyvyttömyyseläketapauksia, että on saanut henkilöitä pidettyä vielä työuralla. Haluaisin sanoa sen, että vaikka joskus näyttää siltä, että maailma on aika pimeä, niin tunnelin päässä on silti valo. Yhteistyö oli aivan ihanaa. Hän otti vastaan minut ihminen ihmisenä ja oli aina valmis neuvomaan.